Tää menee nyt väärin. Tässä kohtaa ei tuu vielä tää. Mikä? Sama soi. Tuli ne huiluäänet sinne videolle, koska kukaan ei kuule sieltä levyltä niitä. Ne voi katsoa videota, että oh, wow, siellä on tommoinen kikka. Hei hei! Kiitoksia tästä päivästä. Mitä sä oot Atte tykännyt tästä sun heliksestä? Tää on oikeinkin jätevä. Ei tarvii pelata sitä analogipukkipeliä koko aikaa niin. Kaikkien efektien kanssa. Mä en ikinä lähtisi enää pelaamaan analogipukkipeliä. Kuulostaa joltain hedelmäpeliltä. se on paljon kalliimpi peli kuin hedelmä. Mä jo mietin tässä, että mun pitää hommata se plugari jossain vaiheessa. Yeah! Olemme saapuneet virkeinä ja iloisina äänittämään kitaroita. Oho, taas raavin leuka. Onko Anttu herännyt virkeinä ja iloisena? Ehdottomasti. Mitäs on. Villelle kuuluu? On herännyt virkeinä. Loistavaa. Tänään siis kitaroita on tarkoitus äänittää. Heavy metal! Kitara äänitykset ovat alkaneet rumpuäänitysten katsomisella. Ei voi vittu! Sika! Tunti kauan. Voi raukkaa. Tämäkin video oli joku yli tunnin mittaan. Ajattele mikä kärsimys. Sä oot ensin joutunut olemaan siellä studiossa meidän kanssa ja elää ne hetken. Sit sä voit vielä katsoa sen videolta koko homma uudestaan. Vittu mitä kidutusta. Uudestaan. Oliko hyvät? Kuunnellaan. Time osuu. Nyt se loppuu niin samaan aikaan. Ehkä sen vielä saisi silleen, että sit jos sitä oikein korostaa, sitä niinku vierua sieltä. Niin. Sit se tulis. Koska... Vieräminen on parasta. Joo, kyllä tuolta saa sieltä erottumaan ihan kivasti. Kyllä. Sitä en kuitenkaan ehkä tuosta... lyhyemmäksi. Ei, se kuulostaa ehkä vähän tyhmäksi. Mites meni äänitykset noin niinku omasta mielestä? Hyvin. Aina soi päässä noin biisit. Sen jälkeen kun niitä kuuntelee 8 tuntia putkeen tänä päivänä, niin sen jälkeen se on sitten loppupäivä pilalla. Jep. Mut joo, tää oli ihan hyvä, kun Anttu soitti nää miukitarat, niin onnistui vähän paremmin. Jep. Mut minun kitaralla sentään. Niin, ihan niin, hyvä. Niin. Olis tois ollu noita jotain. Ibanezia. Niin. Mitäs Jaakko on mieltä äänittämishommista? Onko lähellä sydäntä? Ei. No on ne ihankin voi. Välillä, mut ei kyllä aina jaksais. Miks saa minun kivempaa kuin äänittää?
Se on luonnollista. Siitä ei soiteta mitään. Äänettäminen on semmoista suorittamista, että pitää saada oikein. Ei saa niinku ihan hirveästi fiilistellä niinku vaikka liveenä tai... Ei, saa just fiilistellä. Enemmän kuin liveenä. Se voi niinku ottaa miljoona ottoa ja tehdä sen niinku täydellisen. No niin. Mut liveenä saa ottaa vain yhden oton ja sit kun se ei oo täydellinen, ei vittu ottaa vaan hyvittu. Sekin. Joo, ehkä me selviämme. Ruokaa. Devin approves. Mitä sä teet? Jaakko ottaa videoita tai selfieitä. Joo, me ei yritä kuvata, mutta hirvittävän hankalaa saada silleen, että näkyisi niinku takat jotain järkeä. Noniin. Hei. Kaksi kappaletta on nyt äänitetty. Seuraavaksi aiomme viettää trauma kokkishowta. Mielestäni sillä lailla semityhmä. Mut toi on niinku vittu ultimate, et jos on tyhmempi kuin minä, niin aika vittu huono. Kauppa pois. Tarinan opetus, älä juo kylpyvettä. Niin. Edes kauniin naisen kylpyvettä. Niin. Mä ainakaan. Karva se äijä, siihen ei varmaan kuole. Ihan fine. Paranee vaan vastustuskykyä. Syöpä lähtee. Syöpä lähtee. Ja tuleeko heavy metal? Aiotko voittaa, Ville? Aion, mutta en voittanut. Aioin, mutta vituissaan se meni. Kokkishow. Kokki lähti karkuun. Kokki tuli takaisin. Mutta missä on alekokki? Se on tuolla alhaalla. Oi vittu. Mitäs syntyy? Nuudeli kana. Assiskokki. Kuulostaa ihan hyvältä. Siellä on myös vähän kookoskermaa, jos joku haluaa. Se voisi toimia tässä, mutta ei laita se tähän kaikkeen, koska parempi puolista ei ole niin kouluksen fani. Aivan. Joo. Onkohan meillä liian monta kokkia? Vai tuleeko hyvä soppa? Too many cooks. Hyvä varmaan tulee. Mä en tiedä mitä Ville tekee. Mitä vittua? En mä mitään kokkaa. Ville hoitaa tässä somepuolta kanssa samalla. Käy kommentoimassa ja tykkäämässä kaikkien. En mä uskalla mitään tykkää eikä kommentoida. Mä vaan selaan sitä. Ei kukaan käynyt taaskaan katsoa teidän päivitystä. Sen klassisen, että meidät vaan kommentoimaan random bändien kuvia kolmella viekkiemojilla. Okei. Okay. Teinkö niin? Se on oikeesti ihan turhaa, mutta ihmiset tekee sitä. Ai no en mä sitten, jos se on ihan turhaa. Et ois sanonut. Ei se ole turhaa. Nimeä, nimeä joka paikkaan. Siellä lukee Trauma Fields söi chiliä ja paskantaa liekkejä. Ihmeäijä kun ei kelpaa. Ai rauhoitukset nytkin nyt keskeytään takia. Mm-hmm. Joo. Meitä nyt jännittää, tuleeko voittoa vai ei. Mitä tapahtuu? Tää joku tämmönen juttu tässä pyörii. Wheel of Fortune. Ja sit se pysähtyy tämmöseen tyhjään juttuun ja sit se varmaan tarkoittaa. No lähti. Ei se oo. Ei vittu. No on ne perkele pelin keksinyt. Ikinä ei voita. Kolmas kappale alkaa olla about. Ei näytä noita kaikkia raitoja, että se näyttää sitä, että me ollaan kaikki ykkösellä ihan. Joo joo. Kaikki ekalavedolla. Me ollaan vaan tuplattu monta kertaa ja sit kaikkia tuplauksia ei käytetä. Niin. Jotkut tuplaukset on parempia kuin toiset. Kyllä. Vähän niinku ihmisetkin. Niin mikä toinen tommonen likaiset? Joo. Likaiset legendat. Taas.
Vaikka se on tommonen räsänen, niin sehän just on... Mitä kuulostaa tota, jos sä soitat sen niinku saman soinnun, mut täältä? Joutuu vähän ehkä virittämään erikseen. Joo, mä... Toi kuulosti ihan siltä. Niin oli se. Niin. Avaruusseikkailu. Jep. Jos sen tästä ihan hiljaiselle sinne perussoinnin taakse, niin saattaa tuoda semmosia high harmonics. Ei siis high. Ei vaan nimenomaan hai. Miten soittaa sen ilman sitä alinta? Jos soittaa vaan. Ne. Et sä jää soimaan se alin. This is a shark! This is a shark! Tuosta vittu isolta. Päivä 1, 4 biisi. Olemme heränneet pirteinä ja iloisina. Huomenta. Herkullista leipää. Niin, tai miten sä rupesit tuijottaa sun korvia samalla kun sä soitsat sitä? Ville, sä et syö mistä päästä, mutta oikein. Alapää ei oo fiksuin pää ja me ollaan kaikki sieltä, niin tota noin, niin juu. Voisko nauhoittaa silleen, että ei oo ees tota mitään muuta kuin klikki ja sit kuuluis vaan kun Jaakko soittaa sitä yhtä juttua. A few moments later. One eternity later. Äänityspäivä 2. Lounastauko. Yksi kappale jäljellä. Herkku eväkset. Yksi kappale musiikkia vai yksi kappale ruokaa? Yksi kappale ristorante pizzaa vai? Niin. Tuli kylläkin 4 ainakin, kun äsken kaupasta haettiin. Oho. Kaikki tietävät laadun. Mutta mitä kävikään, mitä kävikään? Jätkä pelleeni tuli ihan surkee. Nyt olen kyllä. Vitu leivä.
Tässä mä etän nyt uusi. Mikä on haikee. Tee kunnolla. Sillä et on pleku ihan pilalla. Meettä suoraan roskiin. Mä en tiedä, mutta sen parempi nyt kunnolla. Otetaan vaan se toinen. Mitä ohuempi pleku, niin sitä parempi tulee. Tämä oli kolmen kielellä yhtä aikaa. No jopas. Nyt kuuntelen. Aika heavy metal. Mielestäni aika heavy metal. Joo. Sanoisin, että 7/7. Enää kitarasoolot, mutta niitähän ei nyt sitten näytetä. Juhu! Mut siitä sais vitu hyvää videoa, kun soittais sooloa. Kato. Mä voin tehdä erikseen niitä playthroughja. Niin, semmosia just missä niinku esitetään vaan heilutellaan sormia ja nauhalta tulee täydellisesti soitet 1000 otolla vedetyt soolot. Sitten siellä on blooper reel, missä on kaikkia epäonnistuneita sooloja ja kiroja. Päästä just tekee sitä semmoisen... Niin, me ei kyllä saada semmoista, kun me ei epäonnisteta sooloissa. Tästä myös tehdään semmoisen version, että ottaa pelkästään ne huonommat otokset ja tekee siitä kokonaisen playthrough-videon. Ei noin saa. Et varmaan tee. Sillä on niinku se rumpunauhoitusvideo, et siinä on vaan niitä virheitä. Vittu! Vittu! Joo. Nuo kitarat alkais olla aika hyvin paketissa. Olemme kaikki virkeitä ja iloisia. Anssi Kela approves. Tänään säädämme kitarasoundeja. Olemme löytäneet hyviä kitarasoundeja. Ville löysi Bounted ja kaatoi vettä hausuille. Delay. Taisit kyllä sanoa, että nyt tulee voittaja. Ei, mä en just sano, että ei tule mitään. Mut taas tää tulee 15 kemppasen. Eipä tullu. Päivä 4. Meikäläisen kitarat alkaa olla paketissa. Soundit katsottu kohdalleen. Poikain kanssa pantu. Ja tuota, nyt soittaa Ville sitten seuraavaksi. Kyllä. Ja sitten mitä... Kukko kuoli, oli päässyt hengestä ja sitten piti käydä heittämään se mehtää. Kävit sen heittämässä sen mehtää? No kävin. Ei ollut vaihtoehtoja. Oliko hyvä heitto? Oli hienosti lehti. Sinne pusikkoon vaan. Voitteko uskoa, että se leikkaa kanaa? Tekee ruokaa. Kyllä. Leikkaa kanaa ja puhuu kukon heitosta. Siinä meni muuten hyvä. Tai siis ei mennyt hukkaan. Tässähän se kukko on. Mä just leikkaan sitä. Meni hyvä, että kukko on lihas hukkaan. Oispa se kukko tässä. Onko se ikävä sitä vai haluaisitko sä, että sä leikkaisit sen? Ei, kun mä haluaisin, että sen lihat. I wish you were here. Yllättävän paskaa. Battery, licorice burst. The great battery takes you love with little liquids to help you to help stimulate the mind as well as the body.
Täällä on laitettu ranttaliksi. Siisti työympäristö. Not done. Andrew Axel Rusher. Ja nyt on soundia. No, on kyllä hyvä soundi. You suck. Oli se. Ei mitään EMT. Niin, vaikka se ei kuulu. No, ei se kuulu siltikään. Kuuluu vaan tämmöstä. No kun se käel vaiennat sen kielellä. Niin, mutta se on se juttu. Sen pitää kuulua tältä puolelta. Koska jos se kuuluu näin, niin se kuulostaa ihan tavalliselta musiikilta. Tää kuulostaa tavalliselta musiikilta, jos vielä kuuntelen joka päivä. Aivan. Ihan A-holes kuulostaa. Metsä kapeetissa. Ilman käsi. Metsä kapeetissa. Tämä oli siis R2:n lempikappale, jota tässä Ville tapaili. Mikko Alatalo lempibiisi. Se selit.